osaamisperusteisuus on minun mielestä tänä päivänä yksi hienoimpia asioita. Eli opiskelijoita voi tulla erilaisilla taustoilla. On aiemmin hankittua osaamista jonkun työkokemuksen kautta, aiempien opintojen kautta. Niin on äärimmäisen hienoa, että se aiemmin hankittu osaaminen, riippumatta siitä, miten se on hankittu, niin huomioidaan opintojen alkumetreillä. Byströmin nuorten palveluksen kautta sain kuulla nuorten työpajoista ja nimenomaan uraohjaus kuuluu olennaisena osana ammatillisen erityisopettajan työn kuvaan ja arkeen. Jokaiselle opiskelijalle opintojen alkumetrillä luodaan jo jatkosuunnitelma. Mikä on sen opiskelijan haave, mitä hän haluaa olla opintojen jälkeen, mihin hän haluaa jatko-opintoihin työelämään. Eli uraohjaus lähtee siitä aloitushoksista ja sitä kohti lähdetään menemään koko opintojen läpi. Ja mitä se uraohjaus siellä arjessa on, niin sehän lähtee sieltä ihan yksittäisistä työtehtävistä, harjoitteista, koulutussopimuspaikoista, oppisopimuspaikoista. Eli ajattelen näin, että ne tukisi sitä juurikin sitä päämäärää, mikä on asetettu siellä HOKSin alkumetreillä. Opettamisen ja ohjaamisen välillä on minun mielestä aika iso ero siinä mielessä, että mulle opettaminen kalskahtaa vähän sellaisena yksisuuntaisena luokan edestä pidettynä luentona, mutta ohjaus ja sparraus ja valmennus ehkä kuvaa juurikin paremmin tämän päivän opettajuutta. Ja erityisenä ammatillisena opettajana niin se ohjaus ja sparraus oikeastaan pitää sisällään juurikin paljon muutakin kuin sitä yksisuuntaista opettamista, tiedon jakamista. Se on molemminpuolista oppimista ja tiedon jalostamista. Tänä päivänä koen, että on hirveän hienoa nauttia sitäkin työnantajalta tullutta luottamusta siinä, että on olemassa jotkut tietyt opetussuunnitelman ammattitaitovaatimukset ja tutkinnon osat ja tietyt määräajat, mutta se, että käytännön toteutuksen saa suunnitella kyllä aika pitkälle itse. Koen, että nykyisessä työssäni olen päässyt hyödyntämäänkin omia vahvuuksia, mikä toisaalta näkyy semmoisena innostuksena omasta työstä ja on omiaan tarttumaan sinne opetuksen arkeen.